No niin, minua on pyydetty tosiaan kertomaan pieni henkilökohtainen todistus tässä tilaisuudessa ja jotenkin minä aina olen valmis tällaiseen. Hieman taustaa. Minä synnyin tuolla Etelä-Savossa ja äitini oli uskovainen. Ja rukoili lastensa puolesta varmasti. Ja sitten tuli minunkin aika syntyä tähän maailmaan. Ja kylmänä talvipäivänä siellä saunan lämpimässä maailmaan tulin. Ja kaikki sujuikin oikein hyvin ja päästin sen parkaisun niin kuin kaikki lapset tänne maailmaan tullessaan päästään. Mutta sitten pian tämän jälkeen minä menin aivan siniseksi ja naapurin emäntä, joka toimi kätilönä, niin oli heittänyt minut saunan penkille ja sanoi äidille, että tämä ei tästä selviä. Niin siinä äiti sitten huokasi Jumalan puoleen ja mietti mielessään, että näinkö hänen vaivan näkönsä meni hukkaan. Ja esitti Jumalalle tällaisen rukouksen: elävänä tai kuolleena minä annan tämän lapsen sinulle. Ja kuinka ollakaan, niin juuri sillä hetkellä isä tuli saunaan ja katsomaan tilannetta. Ja kun hänelle kerrottiin tilanne, niin hän pyysi kätilönä toiminutta naista heittämään löylyä kiukaalle ja otti minua jaloista kiinni ja nosti sinne saunan lämpimään sinne ylös. Ja ei aikaakaan, kun minä jälleen ilmaisin olevani elossa ja parkaisin. Että tällaisella dramaattisella tavalla alkoi minun elämäni ja on ollut sitä senkin jälkeen. Sitten muistan nuorena alle 10-vuotiaana jo mietin mielessäni näitä elämän asioita. Tuli tämmöinen ajatus mieleen, että mitä tämä elämä oikein on? Onko se vain muutama vuosikymmen elämää ja sitten 2 metriä syvään hautaan, eikä mitään sen jälkeen? Niin silloin sisimmästä tuli tällainen ajatus, että ei voi olla niin mieletöntä. No niin. Elämä jatkui ja tuli rippikouluaika ja silloin minä olin herätyksessä ja herkällä mielellä, mutta silloin ei ollut ketään, joka olisi osannut johdatella minut Herran yhteyteen, Jeesuksen omaksi. Ja niin aikaa kului taas ja matkustin pois sieltä kotiseudulta tuonne pääkaupunkiimme Helsinkiin. Ja siellä oli elämä vähän toisenlaista ja tunsin aika yksinäiseksi elämäni siellä. Ja jossakin vaiheessa tilanne meni niin, että menin lääkäriin ja yritin kertoa hänelle näistä ongelmistani. Mutta jostakin syystä hän ei oikein tahtonut ymmärtää minua ja määräsi mulle jotain rauhoittavaa lääkettä 100 tabletin purkin. Silloin minusta tuntui, että millään ei ole enää väliä, kun lääkäritkään ei ymmärrä eikä kukaan ymmärrä ja mulla ei ole yhtään ystävää edes.
Ja sitten minä päätin, että mä otan nämä lääkkeet sitten kaikki kerralla ja tai näin. Näin minä asuin alivuokralaisasunnossa silloin ja se toveri oli siellä kotoseudullaan käymässä, että mulla oli hyvä tilaisuus sitten tämä näin tehdä, kun oli ajatellut. No niin, sitten menin apteekkiin ja hain nämä lääkkeet sieltä ja kotiin tultua, niin otin vettä lasin ja yksi kerrallaan kaikki tabletit sitten kurkkuun ja siihen nukahdin. Oli torstaipäivä. Sitten aikaa kului, tuli perjantai, tuli lauantai, tuli sunnuntai ja minä jatkoin unta vaan. Sitten sunnuntai aamuna veljeni, joka asui siellä Helsingissä ja vähän kauempana minusta, joka ei ollut käynyt luona, niin varmaan ainakaan puoleen vuoteen. Hänellä ei ollut tapana käydä. Minä kävin useimmiten hänen luonaan. Sinä aamuna veljelleni oli tullut semmoinen pakottava kehotus, että hänen on tultava nyt minua tapaamaan. Hän kertoi se itse myöhemmin, että jokin voima toi hänet sinne. Ja sillä tavalla hän tuli mua sinne herättelemään ja ravistelemaan hereille ja siitä mä aloin sitten toipua. Ja et siinäkin oli Jumalan sormi mukana, että ellei mun veli olisi tullut sinä päivänä, niin minua ei todennäköisesti olisi enää, en olisi olemassa. No niin, siitä aikaa kului ja joudun semmoiseen vaikeaan tilanteeseen siellä, että jossakin vaiheessa olin ilman asuntoa, ilman rahaa ja ilman ruokaa. Kävelin siellä pitkin ja poikin Helsingin katuja ylös ja alas. Ja porttikongeissa yritin nukahdella välillä ja sieltäkin häädettiin pois. Ja aamulla varhain aina rautatieasemalle menin istumaan odotussalin ja nukahdin siellä istuvalleen. Olin aivan rätti väsynyt. Sitten eräänä aamuna, aamuyöstä, niin kuljin siellä pitkää siltaa päin ja Kaisaniemessä. Ja sydämestä tuli sellainen rukous, että Herra, jos minut tästä pelastat, niin minä haluan palvella sinua. Ja niin seurauksena oli siinä sellainen, että kaksi siskoa, jotka myös asuivat siellä Helsingissä, niin ostivat minulle matkalipun sinne kotiseudulleni. Siellä olin tosin vain muutaman kuukauden, jouduin takaisin sitten. Ja tällaisia kokemuksia on ollut ja Herra on vaikeuksien kautta kutsunut minua, että ymmärtäisin tulla hänen luokseen. Me ihmiset ollaan helposti tällaisia, että me ei tahdota kääntyä Jumalan puoleen ennen kuin sitten, kun kaikki toivo, inhimillinen toivo on jo mennyt. Ja niin oli minäkin sellainen. Vaikka olin tämän lupauksen tehnyt, niin kuitenkin jatkoin elämäni niin kuin ennenkin. Sitten meille tuli muutto tuonne Vantaalle Helsingistä vuonna 1973 ja pian tämän jälkeen minun postiluukusta tipahti kirjallisen raamattuopiston kortti. Mutta sinä hetkenä mä en tuntenut tarvetta, enkä kiinnostusta tällaiseen, vaan heitin sen suoraan roskiin. Ja niin meni aikaa pari kuukautta ja sitten tuli uudelleen tämä kirjaopiston kortti. Ja kun olin nostamassa sitä lattialta, niin oli tämmöinen sisäinen ääni sanoi minulle, että tämä voi olla sinun viimeinen tilaisuutesi. Silloin sain semmoisen innon alkaa käymään tätä kirjallisen raamattuopiston kurssia. Ja sitten mä innostuin niin, että mä kävin kaksi eri kurssia ja
Ja sitä kautta mä niin kuin rakastuin Jeesukseen oikein. Se oli valtava kokemus, että semmoinen valtava ilo täytti sydämen. Ja tällä tavalla Herra vaikeuksien kautta veti minua puoleensa ja otti omakseen. Ja monenlaisia vaiheita on ollut elämässä senkin jälkeen ja sen verran lyhyesti, että sanotaan, että lähtö tästä elämästä on ollut hiuskarvan varassa ainakin 10 kertaa. Useamman kerran olen ollut hukkumaisillani ja välttynyt onnettomuudelta ja mitä kaikkea onkaan. Viimeisin on tuossa viime vuodelta, että ajoimme autolla yhden kaverin kanssa tuonne Syöttelepäin hiihtämään ja kuinka ollakaan sinne yhdessä vaiheessa. Mä nukahdin rattiin. Kaveri sanoi, että me ollaan väärällä puolen tietä ja siihen mä heräsin. Ja sitten päästiin onnellisesti kuitenkin oikealle puolelle, että siinäkin oli semmoinen Jumalan varjelus mukana. Että mä uskon näin, että jos me annetaan elämämme Jumalalle ja haluamme sydämestämme häntä palvella, niin hän on valmis suojelemaan ja varjelemaan meitä monelta pahalta, mihin muuten saatettaisiin joutua. Ja tähän asti hän on pitänyt minusta huolta ja en tiedä kuinka pärjäisinkään ilman Jumalaa. Että täällä maailmassa on paljon ihmisiä tietysti, jotka näyttävät näennäisen tyytyväisiltä elämäänsä, mutta uskoisin, että kaikilla ihmisillä on se Jumala kaipuu. Ja Jumala haluaisi kaikki ihmiset pelastaa. Että tässä tämä minun todistukseni on. Ja ei muuta enää. Kiitos.